Onpas tänään ihana ilta. Se oli niin hyvin iltapanaa ja se oli niin täyttävää. Mutta onneksi ehdin pestä hattuni niin sillä parhaalla pesuaineella, että se on tänä iltana niin hieno. Se on niin hieno, että... Hei, mitä sinä nyt siinä alat? Älä, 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 ai! Älä vie hattua! Niin, oh, nyt olen hatuton mato. On vielä vähäisen nälkä. Otan hampurilaisen jotain vähän. Tule nyt kotiin. Oi, vielä omena. Oi, ei enää jaksa, ei enää mitään. Voi! Voi, missä vauva on? Voi, onko se taas karannut? Älä vauva on. Missä se oli? Se oli ulkona. Nyt voimmekin mennä siellä metsään. Joo, kiva. What?
Hei! Mitä sinä siellä teet? Nuku hyvin. Tiedän hyvän sienipaikan. Ja tuo ei näytä kyllä naapurilta. Minne se meni? No, hyvä että lähti. Noin paljon sieniä, kerätään ne. Ollaan ihan hiljaa, mutta pannaan sienet pöydälle. Vauva on nukkunut kiltisti koko ajan. Ja kauniisti.